Rikkora antaa, ne olisi ollut jakelijan roolia, syöttää molemmille pakeille. Että ensin Lehtoselle ja sitten Ohtamalla tietty paha mieli. Kyllä, ja tämä on jälleen, tämä on Rantasen esityömistä, niin kuin sanoit, mistä tämä lähtee. Ja hyvä maski tekee liikkuvan maskin, Manninen tekee siihen myöskin vaikka. Ja ihan sama maskipelaaminen, mitä siinä ensimmäisessä Lehtosen maalissa. Eli Manninen on edessä juuri oikeassa paikassa ja Hartikainen vapaana takatolpalle sille pomppaa, että paremmin sitä ei oikein voi pelata. 3-1 ja Atte Ohtamaa maalin tekijänä, Rantanen, Manninen syöttäjät ja 150 saa 5 A-maaottelusiinsa Atte Ohtamaa.